Me K-kauppiaat haluamme nyt ottaa vähän kevyen. Tarjoamme perheen emännille. Ja isännille. Uusia, kevyempiä ruokatottumuksia. Kevyttä, hyvää oloa, oikealla ruoalla. Otamme vaikkapa K-kaupan broileria kevyen uunivuokaan. Ja kaksi palaa riittää kahdelle. Siitä tulee ihanaa ja kuitenkin sellaista kevyempää. Uunissa. Ei turhaa energiaa ja rasvan osuus alle 30%. Sitten nautimme. Niin, kevyesti. Haluamme tarjota parasta. Ja nyt kevyt erikoistarjous uutinen. Broilerin koipireisipalat tarjoushintaan. Uncle Ben's. Puuroutumaton. 8,95 kilo. Diva persikat 4,95. Iso purkki. Siis kevyesti. Koo.